Terve, tervehdys YouTuben väki, niin tota... Tänään tässä olisi tämmönen sikari, ja... Joo. Juu, hei. Ja kaveri kanssa. Juu, mä oon Aiton todella läheinä ystävä. Ja sitten niinku molemmat meistä, meillä on aika lailla täys identtiset taustat. Tietenkin poikkeus. Pitkälti vanhemmat vähän samankaltaiset, varsinkin äiti. Joo. Että me löydettiin vaan sattumalta. Kaverisuhde. Joo, hän on siis tosi fiksu kaveri, mutta mikä ero meissä hän niin siis on, niin hänellä on siis näitä fyysisiä vaivoja tullut kanssa niin näiden psyykkisten lisäksi, että hänellä niin on rullakuorikeissi sun muuta, että... Joo, Aito on enemmän niin toi psykologiselta puolelta, kun mä oon taas fyysiseltä osalta, niin et me ollaan samanlaisia, mutta tarpeeksi erilaisia ollaksemme omiin persooniin. Joo, ja ei unohdeta myös, että hänellä on siis näitä psyykkisiäkin asioita aika paljon. Joo. Mutta mitä mä tästä sikarista sanoisin verrattuna niin tuohon normitupakkiin, mitä hän tuossa vetää, niin tota... Tää on vähän niinku tuo... Ei tää nyt mitään semmoista... Ihmiset on tottunut siihen, että sikari on semmonen perkeleen paksu pötkylä. Tää on tämmönen minisikari, niin tota... Mitä mä tässä sanoisin niinku arvosanaksi tässä sikarista, niin tuo... Tämmönen hauska niinku, että sikaria poltellaan niinku semmosessa pienessä herrasmiesporukassa, voidaan sanoa nyt vaikka näin. Niin se on silloin kivempi kokemus. Mutta tuo tämä maku verrattuna normitupakkaan esimerkiksi LM:n punaiseen, niin tuo tämmönen kitkerä ja vähän tämmönen pahvinen. No joo. Mutta tuo, niin mitä? No joo, siis kato, nää pikkusikarit, Al Caponeet, Pall Mallin pikkusikarit, jne, niin ne on, niissä on se kuori tehty selluloosasta, johon oli puristettu toi luonnontupakan sitä sisältöä. Et se on sekoitus luonnontupakkaa ja selluloosaa. Sen takia siitä se maistuu vähän pahvilta. Hän on siis ihan niinku tietosanakirja, hän tietää kaiken lääketieteelliset setit ja siis hän muistaa siis ihan kaiken, että tässä me nyt nähdään, että jos ihminen on niin sanotusti vammanen, niin tota, en siis tahdo loukata ketään tietenkään, mutta siis se ei poista älykkyyttä, että hän siis ymmärtää asioista todella paljon, hän osaa paljon asioita, hän onkin tietosanakirja, hän osaa nämä asiat, mikä häntä kiinnostaa ja asiatkin, mikä häntä ei välttämättä kiinnosta, niin hän muistaa nekin, mutta siis tota... Siis sikaristahan sen verran vielä, että tämä sikarihan on sinänsä luontoystävällinen. Tämä maatuu, tämä sikarin jämä. Normitupakan jämä taas ei maadu. Ja jos haluaa oikein olla luontoystävällinen, niin sittenhän pitäisi piippua poltella. Mutta tota, täällä on aikamoinen tuisku. Me ollaan täällä ulkona nyt vähän chillailemassa. Ja tuo... Mä en varmaan, että tässä tuli tää sikari poltettua, niin... Tota... Kaikkea hyvää nyt kaikille ja tota, koittakaa jaksaa ja muistakaa, älkää jääkö yksin. Muistakaa aina niinku kertoa sisimmistä vaivoistanne ja kaikista, niin kuin mä aina toitotan tällä kanavalla, että se on tärkeää, että te ette jää yksin. Yrittäkää ja puskakaa eteenpäin. Joo, yrittäkää kaikkenne. Muistakaa, että niinku jos minä ja Aito pystytään johonkin, niin pystytte tekemään. Kyllä, näin se on. Älkää jääkö yksin.